Kato, tänne lavan reunaan hakeutuu yleensä ne kokeneemmat tanssijat. Ensikertalaisen ei missään tapauksessa pidä mennä sinne seisomaan. Kato, jos sä menet sinne seisoskele ja nainen tulee hakemaan sua, niin se ei saa sitä, mitä se haluaa. Ja sitten jos toi daami on vielä parempi tanssija kuin sä, niin sä näytät ihan kaikkoselta. Mitä sitten pitäisi tehdä? Pitää hakeutua vähän syrjemmälle. Täällä. Buffetin vieressä. Täällä on hyvä paikka. Kato, täältä sä voit tarkkailla, ketä haetaan ensimmäisessä aallossa. Ja tää on just tärkeää. Tää on tärkeää. Ensikertalaisen kannattaa aina ensimmäisenä hakea niitä, ketä jää tänne jäljelle, tänne reunoille näin. Kato, silloin sä voit varmistua siitä, että partneri on lähellä sun omaa tasoa. Ja se on kiitollinen siitä, että sä menet just hakemaan sitä. Mutta mulla on kuitenkin parasta päällä, niin eikö sillä ole mitään merkitystä? No totta kai sillä on merkitystä, mutta kato, tän tason keimeissä kaikilla osa-alueilla on merkitystä. Strategia luodaan pelikunnan mukaan. Okei? Hyvä. Noniin, sitten ei muuta kuin jausa. Täällä on tosi hyvin porukkaa tänään. No. Mitä tapahtui? Kaveri sanoi, että vahinko, kyynärpää tuli tohon. No, kyllä mä uskon kaveria, kun se sanoi, että oli vahinko. Kyllä pitäisi olla sen verran kykyä lukea kokonaistilannetta tuolla boksissa, ettei tällaista pääse käymään. No mitä siinä olisi sitten pitänyt tehdä? No kato. Kaveri lähtee täältä näin etenemään suoraan eteenpäin. Ja samaan aikaan tää toinen kaveri lähtee daaminsa kanssa täältä etenemään 15 ylös kohti laitaa. No, nää kaveri selvittää tässä ihan hienosti. Ja kyllä sulla olisi pitänyt viimeistään tässä vaiheessa ennen kuin kaveri liikkeet. Tyyppiä etenee selkeällä askelkuviolla. Ja nyt sitten vielä kun tiedetään, että kyseessä oli humppa, niin ei kyllä sulla ollut tilannetajusta minkäänlaista tietoa. Sulla olisi pitää lähteä täältä näin etenemään 15 näin kohti laitaa, väistää tilanne. Näin, mutta kun ei. Tässä sitten linjat törmäs näin. Sä saat kyynärpään nenäs. No, yrität sä vielä? Ehdottomasti. Musta tuntuu, että mä alan nyt tajuta, mistä tässä on kyse. Hyvä. Jausa. Joo, oikein hyvät Jussit. Ilta ei sitten ollut paras mahdollinen. No ei helvetissä. Mä en tiedä mitä siinä tapahtui. Me ihan rauhassa liideltiin siinä pitkin tanssilattia ja sitten seuraavassa hetkessä olikin kanveesissa rähmällä. Ja Mimmi siinä vieressä homekorvissa. Kyllä me voitais tietysti hienostella ja ottaa tässä taululla vähän tarkempi analyysi, mutta mä luulen, että tässä kohtaa riittää se, kun sanotaan näin yksinkertaisesti, että turhaa kikkailua. Ihan liian hienoksi meni. Lattia on liukas. No suoraviivaisempaa meininkiä olisi kaivattu. Ehdottomasti. Ja nyt sitten kun tiedetään vielä, että kyseessä oli valssi, siihen riittää, että pitää varren tiukkana jalat liikkeessä. Että noloin on nyt tapahtunut, että nainen daami nurin. No, tää on just näin. Tää on ihan karsinta, mutta just näin, kato. Ai. Sulla ei ole näissä karkeloissa enää mitään sijaa. Kukaan ei enää halua sua, kukaan ei enää hae sua. Jäähän paikkaan. No, kato. Harjoitellaan koko ensi kausi ja ensi juhannuksena täysöökin päälle. Kyllä se siitä.